Että midikamaa. Aloitan mä longiin. Vaikka mä heitän ravuna. Lähti. Jaa, se on kyllä aika röökiä. Huhuhuhu! Gridshakki, ota siitä vittu looseri. Vittu nollattu paskoks vittu. Tulkaa pojat, vilut sai jo lämpimänä. Vilut sai jo lämpimänä. Joo. Jaa. Eiku Aalle. Aa. Kato mä leen nollasin tätä jonoa. Aika valo sinne aalle. Löydetty sali ulos. Heve... Saitil molemmat. Nice. Ja ilmasta. Vittu et vittu mikä rundi mut. Legit käydä kattoo tätä pelin jälkeen mitä